Tässä videossa me katsotaan, kuka laskee kääpiöistä parhaiten. Ensimmäisenä Severi. Antaa tulla! Katsotaanpa millä tyylillä Severi laskee. Okei, toi on aika uhkarohkeeta. Se on oikeesti. Tämä on vielä... Siinä on jalat satulalla. Niin, ja tää on vielä tosi jyrkkämäki. Niin, tässä ei ole liikennettä. Nice. Very nice, very nice. Very Ja nice. seuraavaksi vuorossamme on Justus. Sitten otamme selvää, millä tyylillä Justus laskee tämän mäen alas tuolta ylhäältä. Tämä on sitten todella jyrkkä mäki. Niin. Hän tulee erittäin kovalla vauhdilla. Ja mitä hanaa. Ja sitten pientä kumin polttoa tuossa lopussa. Nyt taas on vuorossa Neon suoritus tuolta ylhäältä. Okei, hän tulee. Tuolla tyylillä tulee. Joo, hän tulee. Ja siihen niin. Ja Laita alas, kommentoi alas, että mikä näistä laskuista oli paras. tilaa kanava. Ja muista laittaa tykkäys videolle. Kanava.